Hei, minun nimi on Jenni. Minä olen suomalainen, mutta olen asunut Amerikassa aika on aikaa. Ja olen huomannut nyt, kun olen asunut niin kuin ulkomailla paljon, että miten erilaista niin kuin ihmiset on Suomessa ja muualla. Suomalaiset on aika hiljaisia ihmisiä. Me ei tykätä niin kuin puhua hirveästi niin kuin small talk. Että jos sä käyt jonkun talolla, ja se ei ole niin kuin outoa, jos sä oot vaan hiljainen, että meillä ei oikein ole sitä niin kuin awkward silence, mitä amerikkalaisilla on. Niin mielestäni se on aika erikoista silleen, että mä oon tottunut niin kuin amerikkalaiseen kulttuuriin, koska mä oon asunut täällä niin kauan aikaa. Että mun mielestä mä puhun liikaa yleensä. Eesti kielessä siis. Tere! Mä olen Diisi, mä tulen Eestistä. Mä olemme siinä hetkellä Kosovos. Rahvusraamattukogu ees, mis on, tuleb välja üks paar, et ma kõige koledama hoone. Aga me nii ei arva, me arvame, et see on vähemalt meelde jääb ja see on iseenesest päris tore. Me oleme siin nüüd teist päeva, vaikselt vaatame ringi mööda Balkaneid ja järgmisena me katsume edasi minna, mis ta siis on, sinna lääne poole ja jõuda võibolla mere äärde ja siis põhimõtteliselt alla minna ja siis lennata koju pärast ja põhimõtteliselt hetkel.